tehtävällisen Master of stealth. Blow shit up. Cocaine. Terveys teille kaikille rakkaille katsojille. Tänään pääsette ensi kertaa mutustelemaan mun, Nellin ja Villen seikkailuja Ghost Recon Wildlands-pelissä. Ihan alkuun mä sanon sen, että pelottavuudeltaan ja tarinaltaan tää peli on niin kehno, et en aio sen suuremmin uhrata aikaa tarinan läpikäymiseen. Teille tärkeintä on tietää, että meille 3 erittäin kykenevälle Navy Seal-operaattorille on annettu tehtävä CIA-päällikkö Karen Bowmanilta pysäyttää Santa Blanca-kartelli ja sen pääjehu El Sueño. Mutta vaikka tää peli onkin silkkaa ydinjätettä, niin tän yksi pelastava oljenkorsi on co-op-pelimoodi, joka nimensä mukaisesti mahdollistaa maksimissaan 4 pelaajan samanaikaisen peluun tekoälyä vastaan. Tämä on meidän tarinamme ensimmäinen jakso. No niin, vamonos, sitten mennään. Mä en muista oikein tästä tarinasta mitään muuta kuin sen lopun. Mä muistan sen, että tässä vaan tapetaan ihan vitusti jengiä. Tänään testissä oliko huumeiden vastainen sotavirhe. Well, they actually seem kinda awesome, Morty. Eka missio. Otetaan tästä nyt se tupla V. Okei, mä otan first kill. Ota first blood. Onks tässä melee? On, mut... Se on aika wacky. Saadaanko me nyt käyttää dronea? Miks toi yksi nyt jotain breakdancea tuolla? Eikö se pelaa jalkapalloa? Okei, mä koolaan. 3, 2, 1. Paitsi toi liikkuu niin paljon, okei. Ne vaan. Kato ne. Ei ollu ongelma eikä mikään. Sitten tässä nää vihreät jutut otikaan. Niitä sitä piti kerätä, että saat upgradeja. Niitä. Voiks ton ottaa? Niin main heboja saat sit kläppää. Mitä interrogateaa. Joo. Et main heboja saa sit kläppää, mitä interrogateaa sitä. Sun pitää vaan aimaa sitä. No mulla on rohkea fiilis. Tossa on yksi. Joo, nyt onks on toi? kaikki. Joo. Se on se main hebo. Ui vitso, miten melkein näki mut. Ja se pitää ottaa sille 4 pohjaa sen takana tai jotain. Kato. Take him down. Take down on sille toisen. Pincha cabron. Siis 0 deaths. Miten se laskuvarjo toimii? Koode on ainakin 5 vielä. Mä kuolin. Aha. Siis 0 deaths. Whack. Joo, se Tää ei on ollut kiva, niin... kun tässä on niinku eri noita biomeita. Niin joo. Mä olin just sanonut tossa Nellille, että jos tässä olisi Breakpoint, se gameplay oli paljon smoothimpi, se aimaaminen ja kaikki. Tässä olisi Breakpointin gameplay ja tän mappi ja tarina, niin sit olisi... Oh! Oi saakeli! Tuo 360 ja mappi. Hyvä play. Kattoklubi. Kattokerhoa. Pientä tukee vaan. Oho, kato, se on hirtetty siihen. Meinasin sanoa, että Karen, mä oon sitten, että oliks se tekit Karen vai miksi Jee, good start. Olet ansainnut trofin. Tästä se lähtee. Tässä alussa varsinkin nämä ekat tehtävät meni tosi smoothisti, ei ollut paljon ongelmia. Ongelmia lähinnä tuotti nämä oudot näppäinlayoutit, tottumattomuus tämän pelin tekoälyyn ja sitten tiettyjen hahmopäivitysten poissaolo näin alussa. Mä haluun hyppää. Mä muista pitikö sun antaa peppuun. Tästä piti olla aika korkeat ennen kuin pystyi hyppäämään. Joo, okay. Sui, joo, taaksepäin hyppää aina. No mä niin se on. Wait, mistä hyppäskää? Mistä hyppäskää? 4! Ei hyppää! Se ei mulla ei laskuvarjo! Niin silleen laskuvarjo. Onko mä menen Mikan luo? Droni! Miksi äijällä ei ollut vielä laskuvarjoa? Katos nyt. Nää tulee tossa sopivasti story-missioni. Mene. Oota. Mennään tohon vähän eteenpäin. Saaks sen tuhoa? Stop the Niistä saa saa. Eikö ei niitä varmaan saa tuhoa? No ei, mut kyllä no valkoiset autot saa. Perkelee. Vähän eteenpäin. Vittu, tästä on... Joo, mulla ei niinku hirveesti oo enää paukkuja rynnäkkökiväärissä. Ei pysty! Okei, I'm opening fire. Onks sulla aseet? Anna vaan mennä Joo, se on parempi et sä ehkä ammut sillä. Jep, no niin, jalkaudutaan tässä. Oh fuck, tossa on vihollista. Joo! Jalkaudutaan. Cuando iba saliendo de mi casa ya me Tulee se auto! Okei, pysähty.
Perkele, älä jää jumiin. Ei vittu! Skutraktorin. No otin, mutta kun mä sain sen Kyllä se jumiin jo. siellä Me jo. tarvitaan auto tai Se jotain. pääsee siitä, kyllä. Ei pääse, kun se jäi Jääkö jumiin. tohon? Nyt mä näen jo. Assist. Missä mä oon? Miksi mä oon täällä alhaalla oon? No. Oh Saiko se auttaa? Itse asiassa jos mä tuun täältä kalliota alas, niin sekin saattaa auttaa asiaa. Joo, tuu vaan. Joo, sendaa vaan. Mä en tiedä mistä pitäis kattoo. Tässä on niinku Mä näen tästä. Ehkä tässä. Ei! Tolleen. Hyvä, nyt tässä ei pystyis flippaamaan. Aha. Mä voin ite ajaa vittu omaan miinaan. Vaikka mä kiersin sen, että mä en saanut sen päältä. Miten tää drone nyt? Rezaa. Mä tuun. Joku R3 tai... Ei! Mitä? Ei! Miks mä kuolin? Miina vissiin räjähti, kun mä ajoin siitä. Ei niitä tarvii... Ei ne muuten... Hei, nyt se lähtee. Eiku ei lähdekään. Ei pääse. Okei, mä otan mopon. Tää madre! Get out. Mene! Kisa, mene! Ei liiku. Ei liiku. No, mitä voi? Tää ei liiku. Miten se teki tälle tää yks äijä? Pääseekö se tonne lavalle? Ei Oho. lavalle, ei musta pysty menee. Tää pystyy ihan surittaa. Mikähän tuossa autossa oikein oli? Joo! Ja tää ei ottanut edes yhtään lämäätä. Okei. Mene! Drive. Oikeastaan. Drive to survive. Get in there, Lewis. What an awesome drive. No. Ei! Miksi se kuoli? What an awesome drive. Absolutely stellar result. Mun pyörä nyt vähän savuttaa kyllä, mut mä vedän tästä oikkariin Vitsi niin nää kyllä. ajokontrollit. Senda. Sendaan. Uhui. Okei, mä tuun. Siihen Tuun. Oh! Mission failed. We'll get them next time. Yksi tämän pelin kompastuskivistä on sen pelifysiikka, joka tekee etenkin ajamisesta aivan hirveetä. Tämän vuoksi päädyimme käyttämään mahdollisimman paljon helikopteria heti, kun se saatiin mulle auki. Tää on niinku hyvällä tapaa whack tää peli. Tää oli just sanonut, että nyt tulee niinku vanhat mieleen, tää on niin goofy välillä tää peli, vaikka tää on muuten sille niin serious peli. Missä on ihan sikan jengiä mun mielestä. Jep. Joo, täällä on ihan vitusti. Joo. Mä jätän tähän. Ok. Eskedit. Jumalauta näitä on paljon. Täällä on vielä Tää on enemmän ihan jengiä. huittuna. Kuka näkee mitä vittua? En tiedä ne taas, vai kuulikohan ne? Ei ehkä. Ei. Joo. Se oli sen Tää verran on kaukana. kirkoluinen sikan jengiä. Tuolla on sniperi. Tuolla on snipupoika. Ja ehkä se kannattaisi ottaa pois. Se voisi ottaa joo. Mutta muutenkin. Ja sitten mentiin. Mut ne on sus, ei ne vielä ne vie. ei oo nähnyt, joo, ne ei oo nähnyt vielä. Ei se kyllä on sen verran piilosta, ei sitä kyllä saa. Saaks tän ottaa? Ei jumala, Nelli siitä ihan sun vieressä. Okei, Ai nade. tästä alla. Nade on. Mä saan nyt pikattua täältä alhaalta pari Tuossa poikaa. tulee noin 3 äijää nyt. Joo, se on ihan fine. Mä en voi seistä, kun joku näkee. Vitsi tää on jämmästä. Sai yhden. Sai toisen. Kolmas. Joo, mä pikkaan tää Helppoa. toisen puolelta. Sinne meni. Onks Yes. se vielä punaista? On Check. Miss? täällä kirkossa. Joo, pingattu. Joo, se on tuossa ikkunassa. Oi. Frag out. Frag out. Jos mä hyppään tästä nyt. Ei vittu, se ei kuollut. Sprayaa sinne. Noniin. Noniin. Wait. Sprayasko joku tänne niin kovaa, että se ampuu vahingossa ton lukon, koska sitä voi pitäis olla musta kiinni. No hyvä, että se ei kuollut. Se meni ihan balls deep tänne. Mun mielestä ne oli ihan lemppareet, missä silleen tung tung tung. Ne tiiäksä ne safe houseit? Se missä oli se silleen. Joo. Mä etän flashy 3, 2, 1, sit vaan menee ineen ja kuolee ilkana. Ei! Me vittu pelastettiin sut ja sä vittu ajat yli! No mut toihan vaan sopii siihen, miten tää pelistä loppuu. It all makes sense now. Vaan niinku näin se sivusilmalla silleen, ei kai, mä sanoin, ok, no mä kuolin. Mä en tiedä, me oltiin kaikki siihen kimpas. Se tappoi kaikki.
Se näki sen tilaisuuden. Se näki se kollateraali siitä, niin se on kahta kauhean paino kaasua. Niin hetken, Tää meillä on eka boss bossi fight, tai siis vika. Jep. Niin. Okei. Mut ne on varmaan sisällä. Niin onks ne siellä kellarissa? Oliks Ei. se ulkona mukaan? Eiks ne kaikki oo siellä kellarissa Niin, mä just nimenomaan? mietin. Mulla on fragi valmiin. Mulla on fragi Sulla on valmiin. haulikko. Niin onkin joo. Ehkä mä eka Ehkä noin 2 pitäis ottaa. Ai niin, onks täyttää sit? Mä oon valmiin heti. Kuuliks ne? Joo, kuulin. Nyt sä voit heittää sen Ade. Two down. näitä fragiin! Frag out! Oh shit! Joo, se perimmäinen on tapettu. Toi on vielä. Miten se ei kuollut tohon? Kill. Vittu se on läski Kuoli, kun kuoli, se ei kuoli. kuole! Okei, no nyt. Se on down. Vitsi kun se ei kuollut, siis sen niinku maha vaan söi ne kaikki. Aha, kato, No niin, täällä on kokonaan tämmöstä settiä. Joo joo, Aha, tsekkiä. joo Tää on joo. vähän pilkottu. Eiku niin oli nää ihmeen Lihatyypit, lihakauppiaat. joo. Mut tämä tyyppi, tää legit söi vaan. Ja se yhä liikkuu, kattokaa sen silmiä. Okei. Ei täällä vissiin oo. Ei kun tää on tämmönen. Tää on breach, Kaamaa, niin. kaamaa, Nää no ois niin. parhaimpia. Mun mielestä ne oli ihan lemparit. Silleen tung tung tung. Se melkein pitäis olla, että Nelli menee yhdestä ja mikä toisesta, koska me otetaan se yksi kuti, niin me ollaan kuoltu, niin... Joo, noniin, me ollaan ready. Ja Lähettäkää. nyt. Frag out. Hold out, bitches. Miksi Mika ei heitä? No kun ei siellä ovi oo auki. Heitä. No vittu. Se ovi ei oo Kato, auki. näin me päästään sisään. Niin näin me päästäänkö sisälle? Kato, jaa. Häkätkää se, mä oon clearannut alakerran nyt. Joo, no meillä Ok, no itään, niin sit voidaan mennään. oikeesti Sit varovasti. mennään. Mä tuun vastaan. Siinä on yksi äijä. Tapettiin täältä 1. 2 kuollut. Kuka nyt siinä. blästää vaan tää? Mika vastaan nyt Missä se on blästi. se kone? Tässä näin. No niin. Helppo. Eka bossi saatiin suht helposti tapettua. Ja oikeastaan tässä on tää peli kokonaisuudessaan. Eli teet muutaman tehtävän yhdellä alueella, tapat sen alueen bossin ja toistat tämän kaavan yhteensä 26 kertaa. Lähemmäs. Me yritään. Ei, nyt se meni. Menikö se? Sui. Come on. Ei. Come on. Ei. Oho. Aika raakaa. Vedetty kahtiin ja sen jälkeen laitettu niinku palamaan. Ja sit tässä vielä lukee, tässä vielä lukee, kato, että you're next. Damn. Kato dronea. Ei pysty, ei. Kai se pitäis tätä ihan sit old mennään fashioned way. stealthisti. Master of stealth. He's gone. Tässä on jotain jengiä. Juu. Tossa talossa on mun mielestä, no siinä on just yksi. Toi poika on down. Gunshot heard. Tulut just hyvä aikaa, mä oon tää just noista. Eiku hetkinen, oliks tuolla niitä anti-air defenseja? No nyt tää vähän vaikuttaa Saat siltä. olla joo. Okei, Pitäisikö mun taas? nyt meitä ammutaan saleen. Onks missille vai? En tiedä, mut hyppää pois! Hyppäsin. Me ollaan suoraan I've seen a mausoleum right into the or two in action. my time, but this Silencio. I'm famous! Täällä missä on vihollista. Sillä on ihan tollaset kullatut noi kuulokkeet. Joo. Hell yeah. Mä en pääse tästä Villen kyllä. Outfitin tyyli. Hell yeah. Villen hahmo näyttää siltä, että sä äänestit Trumpia. Mä muuten täpäsin itteeni käteen eilen. How did that Ai, mitä? happen? Mä töissä käytin tämmöstä piikkiviilaa, niinku missä on tavallaan hyvin ohut se pää, että sä pääset sillä niinku ahtaisiin paikkoihin. Ja no, mä tein siinä hankausliikettä
nopeasti ees taas. Mulla on lipessä viila ja se terävä pää siitä viilasta niin meni mun käteen ja mä sit sitä teen. Yeah. Toi Villen hahmo jeppää Shall we return? Shall we return? Wow. Shall we return to our regular... Wow, shall we return to our regular schedule? Oi jumala, tää on muuten kova. Oi, nyt on nopea auto, nyt on nopea. Mitä nyt tapahtuu? If you don't listen to Narco Corridos, you're a pussy and you're off my Christmas list. No niin, locate the agent's assistance without being detected. No niin, meillä on ollut tässä aikaisemmin ongelmia. Nyt menee ykösen läpi. Problems. Yep, exclusive reveal for... What's the video? Ota se. Grab. Mission failed. No niin, Ville. No niin, pidetään pieni pala. Se on mulla, You kato. got too close. Mitä tehdään? Master of... Mikä se oli? Master of stealth. Master of stealth. Pääsin, otin sen kiinni. Se ei pääse tekemään yhtään mitään. Me pitää teilaa sitä. Tai eikö sä muuten, että tää on niinku kaikista epäilyttävimmän näköistä sillä, että sä oot just sen 100 metrin päässä ja niinku oikein jarruttelet silleen niinku koko ajan. See, Master of Stealth. Tää on kyllä maailman hitaimmat viikot. Oh fuck, täällä on lisää vihollista. Siinä on lisää vihollista. No niin, nyt mennään No niin, alaspäin. Tässä on hyvä, tässä on hyvä. Hei! Tässä on hyvä. Mulla flippas! Vittu, toi sun rekka hyppii. Jos mä hyppään laskuvarjolla tästä. Musta tuntuu, että se ei oo hyvä idea. Mä vielä näin tohon. On se vanha Battlefield. Vittu jettikuski. No äläpä. Sitten saman tien kun lähdetään lentoon. Jep. Kiitos. Tässä kohtaa semmoinen huomautus, että jos oot tykännyt videosta, niin muista tykätä, kommentoida ja subata. Me ollaan tosi lähellä 1000 subia ja mä oon jo luvannut, että kun tonni rikotaan, niin mä teen 2.4H-striimin. Kiitos. Lämmittää. Joo. Sen. Oh no! Ei, kato. Vanha kehäkettu. Ui. Stressaaks tää sua, että me vedetään nää alhaalla vai? Se mylly oli, mutta muuten nyt on ihan, että täällä on mestari hommissa, niin... Ai niin, mun tässä varmaan kattoo, että mihin meidän pitäis muuten mennä kans. No tässä ainakin oli tää pingi. Joo, mut Tää on se sit ei liilamesta, oo niinku tää on minnekään. liilamesta. Spottas Ah heti. niin joo. No joo. Hei vittu! Oh shit, hypätkää! Oh shit! Nyt niitä maneuvers. Hypätkää vaan! Ok, hyppään. En mä pysty. Ei pysty. Ei vittu. Mikä sun pitää klatsaa? Hyvä klatsaus. Ei jumalauta! Nosta. Vanha kehäkettu! Joo. Selkeä. Nelli lentämään. Ei siitä ei tullut. Oi. Joo, Nelli lentämään. Mä luotan suun Nelli. Älä tapa meitä. Mä en luottais. Nosta vaan. Pull, käännä. Pull! Joo. No niin, jospa tää olis vähän helpompi kulkupeli sulle, Nelli. Kokeillaan uudestaan. Mä oon independent woman. Tarviiks ovea avaa? Joo, tarvii. No joo, jos viittaa. Eiks ne sit oo sussi, jos se avaa? Ei, meidän pitää teilaa. Tail, you need that captain. Äkki autoon. Mä oon siinä perässä ihan. Remain undetected. Okei, no, se meni siinä. Mitä go guns blazing ait? Onks sulla kulma siihen? No varmaan sit kun se tulee. Se kyllä pysähtyy. Ei vittu, se pysähtyi! Okei, me kustiin.
Siis se legit pysähtyi vaan silleen niinku, tiedätkö kun niinku seinään vaan. Taas oli niinku ihan fysiikan lakien vastasta, että sä voit pysähtyä noin vaan. Tää on kyllä just semmonen setup, kun kattoo niinku Nellin tyyppiä ja sit kattoo mun tyyppiä, niin... Tai ei kun tiiäks jostain fucking Batman-elokuvasta. Puhui siitä meidän naapurista, niin et arvaakaan mitä se pelaa tällä hetkellä samaa. Wildlands. Samaa peliä. Jep. Siellä se grindaa. Come on, my man. Fail to send an invite. Joo. Break him out and find out what he can tell us about Barrow's current location. Ei älä meillä minua. Ai jaa, ikävä tunnelma. No vähän savuttaa. No pikkusen joo. Oi jumalauta! Perkele! Mikä That's siinä the oli? one! That's the one! Jep. Miks tää peli vihaa meitä tänään? Tänään se ei oikein... Naapuriauto pelata. Suoraan ineen. Se on pelaukko. Noniin. Nonni. Semmonen. Please join. I'm asking nice. Täällä on paljon vihreät, täällä on ihan hullusti vihreät. Päästäkää sisään. Tenori basso, tenori. Ajattelin syödä ainakin 3 lautaselista äitin lasangia vai mikä se on? Ei vaan pastikastiketta. Pastikastiketta. No niin, nyt mä oon takas Ines. Sain aseen vaihdettua ja näin. Haha, host my creation. Nice. No niin, nyt vaan takas ja sit se lentää pois. Ai crashes. Joo. Noniin. Minä sneakisti. Kaikki tietää mitä tarkoittaa sneak. Se tarkoittaa, että... Master of Stealth. No nyt se olisi aika hyvin. Nyt on semmonen niinku kivesote Se vaan vittu oikein. peruuttaa pois. Nyt on semmonen kivesote siitä. Mitä se tekee? Nyt se on tuo Nyt se tuli lampes ulos. ihan... Se tuli Oh ulos. shit, mua ammutaan. Jo fuck. Jo. Fuck. Drone! En mä voi, mulla on tää ollut poika kivaa. kyydissä. Joo, laita morttaria kaikkea. keskellä Tässä on ihan tuolta vitusti. Nyt niinku ihan kaikkea mitä löytyy. Joo, mä yritän, kun mä laitan tää äijän nyt tonne autoon. Hyi saatana! Joo, mulla on vitun kivaa. Minuutin siellä alkumesta, sit mä painan, että mä spavnaan teille ja sit mä spavnasin kesken toltaan fightiin. Holy. Ja Hane tsekkiä. Sä et oo tulossa pois. Ootteko nähnyt tätä peli animaatisesti? Eikö tää vuosi, kun sä painat 4 pohjaa tuut autosta Nyt ulos? jyrätään toi mopo poika. Hetkinen, tsekkiä. Hei! Oh shit! Tässä on vihollisia! Drone! Ei kun ei tarvikaan. Onko drone? Miks meidän autossa mahti? Se laittaa sen vitun drone. Mä voin luvata, että joku uusi drone. Mä alan blastaa. Grabää se vitu pappa! Taustatukee! Mä oon Mikan kuski. Taustatukee! Vai mikä ihme onko? Joo. Taustatukea! Anna mennä vaan. Joo, me ollaan sun taustatuki. Täällä kestää vähän hetki kääntyy. Noin. Kattokaa. Kun tehdään tiimityötä. Johan alkaa homma toimii. Ei siitä taida nyt mahtuu, hyvä mies. No. Mitä? Mika ei Mulla ei pääse tullut mitään huoneeseen. cutscenea tai mitään. Mua lukee siihen, että use. Pitääkö vetää uudestaan? No, sale. Mulle tuli mission complete. Joo, mullekin Lord tuli. de Oro. Noni oli. Ei ku ei. The only Aha. way we're gonna get General Oh, tullaan tänne jos... Vittu Nelli, kun sä oot Sit se on se helpompaa. vittu rebeli täällä. Sä niinku aiheutat kaaosta pelkästään. Vittu! Mitä se siitä oli? Vittu tää on kauheeta ajaa tää tankki. Ota, et Mika laittaa se. Mika laittaa Niin, mä olin just, tehtävät. et laita uudestaan. Ota nytten! 3,5. No, pyöräkuorma ja vanha En mä tuttu ja vittu turvallinen. aja tolla autolla. Ihan loppu joo. No juu Sä oot niin, tää on ihan tuttu. best.
tuk-tuk. No mä otan tuk-tukin, kun se pappa laitetaan siihen, että se ei kuulu. Tsekkiä, kuka nyt kuoli siellä? Mä vissiin taas tapoin ei kun itteni, nyt eikä se mua oli, sä tapatettu. juoksit alle. Sä juoksit alle. Miks täällä on trunk-vaihtoehto? Ei, mutta ammutaanko? Kauan tää kestää? Ammutaan. Hei, mä menen. Tää on taas niinku Sitreppi! Sit se toimii ja sit... Mikä meillä on Sitrep? Onks situation ok? Onks Kaikki on hallinnassa? hyvin, Ville jää taas lepäämään. Kaikki on hyvin. Ei. Ei tässä on vihollista ja sikana, älkää tulko. Miksi joku on tulos tänne? No vittu. Ups. Mission failed. We'll get 'em next time. Meidän tankki saisi tehdä ne heavy liftingin ja mun ja Mika pitäisi olla niinku aina jossain ihan turvamestassa. Meidän Pappa tankki on vaistuu kohta autossa ja pitää jotain. Mä en tee tätä nää 3. kertaa. Okei, 30 sekkaa niin mä oon. Joo, mä ootan papankaa täällä nyt. Tää peli nyt selvästi haluu trollata, niin anna sille yhtään chanssia. Anna sille yhtään chanssiä. Mä menen it sisään, kun... Noniin, mä sain cutscene. Noniin. Let's go. Käsiä tai jotain. Tää on niinku ihan no cap. Sitäkö se tekee kaiken taas? All cookie. Mä en ota tota konetta, kun se on arvokas. Mä otan ei, toisen. kyllä se on hyvä lentoharjoitus. Ei kun se on sit paska meihin, jos se menee. Sun pitää harjoitella. Mä otan tän. Mä lennän teidän perään. Muuten teitä itkettää, kun mä paskon sen. Antakaa mä menen ekana. Tähän menee hyvin ja Nellikin on vielä täällä mukana. No se ei oo mikään itsestään. Eli mihinkäs nyt? Yes. Just noin, hyvä kierros sieltä. Älä välitä tosta lentokonerummusta, mikä on tossa maassa. Mitä se tekee? Hold up. Miksi on noin? Hold up! Miksi sä oot noin alhaalla? Oh no! Tohon sit onnistu ländäämään. Noniin, joo. Nokkaus. Jarrua. Yes! Helppo. Cocaine. Helppo drug. Varo Ville. Mä menen hakee sen. Varo Ville. Mä menen hakee sen. Oh shit! Joo, me vaan Joo! Oli muuten hieno. Maika näki tilaisuuden ja veti ne molemmat main targetin ja Nelli. Pikka. Mistä sä tulit? Se on tommonen vittu DJ-räpperi, joka siitä tulee ollaan vittu Submachine Gun, se Miks mä voi? Onks tää paljon ei-merkattui? Ja sit ja se tulee sieltä ja pitää mua suoraan peppuun, kun mä oon kääntynyt toisaalle. Siis kaikista pahimmat mä oon huomaan nää vitun tupla-utsipojat. Ne vaan niinku melttaa. Jep, se on just ne. Tykkään miten tää nyt menee. Joo, Ville! Joo! Ei kun tää yks heittää niitä, ei tää en yks mä heittää... heittänyt tuubiin, sä heitit nadei. Ei nadettu insta. Se sun nade räjäytti tän. Mun nade. Tää yks heittää tän nuubituubaa. Mä heitin yhden nuubituubin siinä alussa, sit sä heitit sen nade, mikä... Mä heitin yhden naden. Ei, mulla jäi jumiin. Siis täällä jäi legit jumiin. Kato, mä en pysty liikkuu. Se ei jää stunei silleen, wait. Tää jäi legit. Joo. Tää on jumis. Tää oli tässä. Nyt tää yks näitten nadeen kaa. No mä korjasin sen vikaan ongelman. No ei mun pitänyt ottaa siinä. Mä olin ihan ehjä. Oh no se, että se tulee. Onko sillä Lamborghini vai mikä sillä on? Onko se tulee noin kovaa? Ei tuu enää. Ei kun vieläkin ei siis kuole, se auto vaan pysähtyy. Onkohan tässä vielä sitä vesiglitchiä? Niin sitä se oli kyllä ihan sairas. Varmaan tuskin ne ois patchannut sitä. Wait, mikä vesiglitchi? Se pitää kyllä näyttää Mikalle. Se pitäis lämmää sinne.
Aha. Tää olikin tässä. Se utsipoika. Utsipoika. Näinkö se ehti melttaa Nelliä siinä varmaan 2 sekkaa ja Nelli on vaan siellä syö niitä vaan silti ja nom. Se on meidän Terminaattori. Destroy all ovens and mixers. Kaikki kuuli tehtävän. Kyllä. Destroy. We going ham. A.k. blow shit up. Me aina pidettiin jokaisen striimin päätteeksi palaveritilaisuus, jossa kukin tiimin jäsen pääsi sit kertomaan, mikä meni hyvin, mikä huonosti ja yleinen arvosana päivän pelisessiosta. Mutta me olemme tulleet tältä erää maaliin. Erityisen paljon kiitoksia just sulle, joka katsoit tämän videon loppuun asti. Ja me nähdään ensi Wildlands-videossa. Se on eli moi moi! Regroupin ja päiväpalaveri-aika. Tosiaan, tänään oli vähän aluksi vaikeuksia päästä itse peliin. Tankkipelaajalle tänään lempinimeksi Terminaattori. Katsotaan tullaanko muistaa sitä tänne jatkossa, mut tää Gälli otti tänään sen verran lämää eikä edes heivahtanutkaan, niin minä ja Mika oltiin hämillään. Niin molempia tehtävä oli se, missä oli se pappa. Joo. Siinä oli menoa ja meisinkiä ja aina sattuu kun tapahtuu niin sanotusti. Se oli hauskaa lisää näitä ja no laskuvarjohyppäämistä ei vielä kerätty opettelemaan, mutta lentäminen meni tällä kertaa vähän paremmin. Mitä me annetaan arvosanaksi tämän päivän sessio? Mä annan semmosen solid 6.2/10. 8. Ehkä semmonen 7,5. Parannettavaa jäi paljon. Mutta se on hyvä. Ei se voikaan alkaa niin, että alussa vedetään pelkkää priimaa. Muuten taisi ihan vitun tylsä series. Se vaan juoksetaan täksää pohjaa. No ei tää onnistu. No tässä vaiheessa, kun te vielä mietitte sitä järjestyksestä, niin kiitoksia kaikille katsojille, jotka tuli kattoo striimiä tänään. Ja me tosiaan nähdään ensi kerralla. Ville, sendaa meidät pois. Let's go! Ja me nähdään ensi torstaina. Se on moi moi. Hei hei! Hei.